ainakaan ne näkymät oisit vasta. Ja vielä kaikista korkein kallio, niin sehän on tuolla puolella.
Tämä on ihan erityyppinen vaellusreitti. Terve. Joo, ei. Mitä sulla se? Kopterihan se nyt hyvä, joka ajan mulla. Minkä se? Hannu Huttu on nimi, niin tuota puukko. Okei. Sehän on jossakin tuossa on perukirkko tuossa. Ai niin, se piti katsoa. Se jäi kahtomatta. En minä hoksinut kyllä sitä, missä se on. Kyllä. Jäänautta liikaa. No ihan niinku teetettä. Niinkö? Joo. No joo. Isä on Puhaslapin korea, äiti on siinä porokoreassa vähän samoja vielä ja paljon. Mä olin halunnut semmoset miksit. Elä sinä ähinää, kun... Pikku punoitus. Tässä ollaan, niin tätä lähdetään tänne Martinluomalla.